Nyt kun uusi vuosi on alkanut, niin otetaan semmoinen asia, mikä on otettu moneen kertaan esille, mutta mä en voi olla ottamatta sitä vielä kerran esille. Ja muistakaa kaikki, tätä videoa pitää jakaa niin paljon kuin mahdollista. Vähän yli vuosi sitten Teollisuusliitto teki 50 miljoonaa voittoa, kun Kojamo meni pörssiin. Tiedättekö, mitä tänä vuonna on tapahtunut? Tänä vuonna Kojamon osake on kaksinkertaistunut, eli 103% sen osake on noussut vuoden aikana. Ja Teollisuusliiton, pelkästään Teollisuusliiton omistus on pitkälti yli 400 miljoonaa. Ja mistään ei makseta veroa. Tämä on ihan käsittämätöntä touhua. Viime vuonna Kojamo teki voittoa 220 miljoonaa euroa, 350 miljoonan liikevaihdolla. Niin miettikää vähän, tästä 220 miljoonasta puolet menee ammattiyhdistysliikkeille ja se menee suoraan niiden tileille, ne ei maksa mitään veroa mistään. Tää on väärin. Jos ammattiyhdistysliikkeen sijoituksista maksettaisiin vero, se olisi 200 miljoonaa vuodelle valtioon. Ja kukaan ei tee mitään tälle asialle. Tämä on ihan käsittämätöntä. Kukaan ei ole edes kiinnostunut. Onkohan mä ainoa, kun puhun tästä asiasta? Ja miettikää, mihin tämä raha voisi käyttää, vaikka vanhusten hoitoon. Tai siihen, että hoitajat ja apuhoitajat sais parempaa palkkaa ensi vuonna, koska se on tärkeä asia. Ammattiyhdistysliikkeitä mulle ei ole mitään vastaa, mutta kaikkia pitää verotuksessa kohdella samalla tavalla. Muistakaa se. Tämä mun viesti näistä ammattiyhdistysliikkeiden verovapaudesta koetaan aina vääränä. Mulla ei ole mitään ammattiyhdistysliikkeitä vastaan. Niitä tarvitaan palkkaneuvotteluissa, kaikessa. Ja esimerkiksi niiden pitää nyt pitää pintansa, kun apuhoitajat ja sairaanhoitajat, niille pitää maksaa enemmän palkkaa, koska kuka hoitaa vanhukset muuten, jos kukaan ei halua sinne. Ammattiyhdistysliikkeet on erittäin tärkeä, mutta niillä ei saa olla eri vapauksia verotuksen suhteen. Se on ainoa, mikä mua ottaa päähän. Kojamon markkina-arvo on 2 miljardia euroa. Ja mistä ne saa sen rahansa? Suurin osa on vuokrattu valtiolle ne asunnot. Ja Kela maksaa valtion avustuksella nämä vuokrat. Eli otetaan tämä uusiksi nytte. Voitot, jotka Kojamo saa, menee ammattiyhdistysliikkeelle. Nämä voitot tuottaa valtion maksamat vuokrat Kojamolle, 35 000 asuntoa, joista aika iso osa on semmoisia, joista valtio maksaa vuokra-avustuksia. Sen jälkeen maksetaan 200 miljoonaa voittoa, ja niistä puolet menee ammattiyhdistysliikkeelle, eri liikkeet, ne omistaa 50% Kojamosta, ja ne panee kaikki taskuun verovapaana. Ja sit Kojamo joutuu vielä palkkaamaan Ellun kanat, jotta niiden toimitusjohtajat oppis twiittaamaan ja parempaa imagoa Kojamo-yhtiölle. Koska se imago ei tietystikään ole niin hyvä, koska se toimii tällä tavalla ja maksaa ammattiyhdistysliikkeelle osinkoa, niin se on saanut huonoa mainetta. Ne joutuu palkkaamaan PR-firman hoitamaan niiden PR:ää, että imago paranisi. Tässä ei ole mitään järkeä. Ja miksei kukaan tee tälle mitään? Tälle on saatava muutos. Mä en ainakaan anna periksi ennen kuin ammattiyhdistysliikkeiden sijoituksista ja ne rahat, jotka ne omistaa, ne sijoitukset, että niistä maksetaan veroa niin kuin kaikki muutkin tänä päivänä maksaa. Muistakaa, tämä on tärkeä viesti, joka pitää saada läpi. Jakakaa tämä video.